Hi. Hi, where are you from? Boston. You're from Boston, and your name is? Jessica. Hi, Jessica. Nice to meet you. And your name? Hi, my name's Mary. Mary? Yes. Okay. You are from? Boston, Massachusetts. Okay. Nice to meet you. Nice to meet you. What we're gonna do is a quality test of strawberries and tomatoes, so please follow me. These are Finnish tomatoes, and in Finland we have first class tomatoes, second class tomatoes and extra class tomatoes, so please taste. Better than in Boston? Yes. Much sweeter. Yeah. Oh really? Yes, they're very sweet. Eli he kertoo, että nämä ovat todella makeita. Do you think these are first class or extra class? Extra class, yes. I definitely agree with that. Yes. Okay. Then we have time also to taste Finnish strawberries, please. Anteeksi, saadaanko maistaa vähän mansikkaa? Kiitos. Olkaapa hyvä, please. Kiitos. And is this extra class or first class? Eli onko nämä ykkösluokkaa vai peräti extra-luokkaa? Extra luokkaa, yes. Okay. And this? Very Extra good. class, they are. Eli näin. Todella hyvältä maistuu, ja jos tosiaan EU-säännöt ovatkin olleet tiukkoja, niin ainakin neitien mielestä täällä myydään vain ehdottoman parasta tavaraa. Parempaa kuin Bostonissa, joo. Okei. Ja varmasti näin täällä jatkuu ensimmäinen päivä kurkkudirektiivin poistamisen jälkeen. Kiitos.